nollaa se vielä kovasti kaipaisi tolle kentälle 2. Tällä hetkellä siellä on menossa numero 81 Piku ja Kaija Liisa-Siiren toinen. He ovat nyt maalissa ja seuraavana sinne lähtee numerolla 83 Silja Karvainen Noutaja Taika ja Juha Junkala Keski-Pohjanmaan Koira Kilta. Valmistautuu luokan 2 viimeistä 85 Pro, 86 Jodi. Ja sitten käännetään sakset tonne kentälle 1 ja siellä menee nyt sitten. Joo, mä oon hiljaa. 93 Ihasa ja Pia Forsman on menneet. Onko siellä sitten? Joo, 93 he on tällä hetkellä siellä radalla. Ja tuuma olla näköestettä tuossa kuulustajalla, ettei ihan tuumaan nähdä. Mutta valmistautuu 94 Sinti, 95 Lila, 96 Fossa. Det är en hockey. Det var det som kontoret där att de tar det. Kentällä 1, radalle juuri lähti numerolla 93 kilpaileva Vaasan Apsu Siiri ja Pia Forsman Pietarsaaren seudun kennelkerhosta. Valmistautua saavat 94, Cindy 95, Liia 96, Foster ja 97 Luvis. Onko